Tervehdys arvoisat katsojat. Kävin tuossa XXL-liikkeessä ja ostin jalkapallon. Tämä oli tarjouksessa 7,90 ja koko 4, vähän väärä koko, mutta hinta kyllä puosi, että ostin, että lähden vähän futaileen tässä syksyllä, että saa semmoista pikku jumpendaa-deerausta tässä suoritettu. Tämä jalkapallo on kiva, että tuossa on hyvät maalit tuossa, niin pääsee vetämään kärkkereitä yläkulmaa. Eli tämmöistä iloa tänään. Ja tosiaan komea pallo, nelos koko, vähän pieni, mutta tällä saa hyvin lähteen kyllä sit varmasti. Halpa oli 7,90. Yksi kappale oli Adidas ja sitten siinä oli kahta muuta malli, Umpro ja joku toinen. Mutta tällä lähdetään fudailemaan.